Mikä on digitaalinen osaamismerkki? Oppimista tapahtuu nykyään kaikkialla. Kouluissa, työpaikalla, harrastuksissa, projekteissa, järjestötoiminnassa, internetissä, missä vain. Monet taidot ja osaaminen jäävät kuitenkin piiloon ja tunnistamatta ja tunnustamatta. Mikä tähän voisi olla ratkaisu? Open Badge, digitaalinen osaamismerkki. No mikä sitten on digitaalinen osaamismerkki? Se on internetissä käytettävä merkki, joka voidaan myöntää muun muassa taidosta, osaamisesta, saavutuksesta tai osallistumisesta. Käytännössä se on PNG- tai SVG-kuva, jonka sisälle on teknisesti leivottu paljon metadataa, kuten nimi, kuvaus, kriteerit, myöntäjän tiedot, todisteita osaamisesta ja niin edelleen. Merkkejä myöntää jo iso joukko erilaisia organisaatioita, kuten oppilaitokset, järjestöt, yritykset, kaupungit ja projektit. No mihin merkkejä voi sitten käyttää? Merkin saaja tallentaa saamansa merkit niitä varten kehitettyyn palveluun, kuten Open Badge Passporttiin. Sieltä merkin saaja voi jakaa merkin sosiaalisen median eri palveluihin, kuten LinkedIniin tai Facebookiin, lisätä sen linkkinä sähköisen ansioluettelonsa, upottaa merkinsä internet-sivulleen tai blogiin, tai lisätä merkinsä sähköisen portfolioonsa. Merkkejä voi hyödyntää muun muassa työnhaussa tai opiskelijoiden yhteydessä. Omista merkeistä voi luoda sopivia kombinaatioita tarpeen mukaan, ja ne voivat avata uusia mahdollisuuksia, kun oman osaamisen ja taidot saa aiempaa paremmin näkyviin. Haluatko tietää lisää Open Badge-merkeistä? Lisätietoja löydät muun muassa Badge Finlandin sivuilta.